Hei, olen Jussi Ero, koronakurkkutautien erikoislääkäri ja korvakirurgi. Kerron nyt tässä erittäin yleisestä vaivasta, joka meitä kovasti piinaa, eli tinnituksesta. Sehän on todellakin yleinen ja on useimmiten ikään liittyvä asia. Sen taustalla on hyvin monenlaisia tekijöitä, lähtien niskahartiaseudun jäykkyydestä, tensiosta, erilaisista purentaelimen kulumista tai kiputiloista, jännitystiloista. Korkea verenpaine aiheuttaa tinnitusta. Ja nämä usein on semmoisia siinä mielessä hyvänlaatuisia, että nämä on ohimeneviä. Eli kun niihin puututaan, niihin syihin, niin voidaan parantaa tämä tinnitus eikä se aikaansaa tämmöistä pysyvää muutosta. Mutta valitettavasti suuri osa näistä tinnituksista on kuitenkin sitten pysyväisiä luonteeltaan. Ja jos ajatellaan niin kuin ikään liittyvää tinnitusta, osittain liittyy sisäkorvan rappeutumaan, joka on luonnollinen ilmiö ihmisellä ja eläimilläkin ikään liittyen, kun vanhennutaan, niin rappeutumista toki tapahtuu ja tinnitus on yksi merkki siitä tilasta. Nämä useimmiten on tasaisia, korkeafrekventtisiä häiritseviä ääniä, jotka 24/7, eli koko ajan kuuluu sieltä korvasta. Ja joskus sitten fyysinen rasitus tai verenpaineen nousu saattaa vähän pahentaa sitä ääntä, että pientä aaltoilua niissä toki tapahtuu. Tällaiset lyhytkestoiset tinnitukset taas sitten on hyvin yleisiä kaikilla meillä, että niitä tulee ja menee ja ne kestää muutaman sekunnin, korkeintaan muutaman minuutin ja sen jälkeen ne vaan häviävät. Mutta ne on hyvänlaatuisia tosiaankin, eikä niille tarvitse tehdä mitään sen kummempaa, eikä vaadi jatkotutkimuksia. Taustalla voi toki olla sitten myöskin meluvamma, voimakkaat äänet vaikuttaa sisäkorvaan siten, että nämä todella delikaatit rakenteet, hienot rakenteet siellä sisäkorvassa, eli kortin elimessä tuhoutuu ja karvasoluja tuhoutuu sieltä simpukan kierteistä, ja tämä aiheuttaa sitten ihan pysyvän kuulovamman. Näitä valitettavasti aika vähän pystytään täysin parantamaan. Siellä on kokeiltu erilaisia hoitokeinoja, niin kuin ylipainehappihoitoja, ja jonkin verran niistäkin hyötyä on ollut, ja osa potilaista saa siitä hyötyä. Kaikki ei toki parane tälläkään hoidolla, ja ainoa niin kuin keino niin kuin tinnitukseen yleensäkin, joka on pysyvää, niin on se, että sen kanssa täytyy sopeutua elämään niin kuin omaan avio- tai avopuolisoonsa. Yksi tekijä, joka sitten usein aikaan saa tinnitusta, on erilaiset infektiot. Hyvin moniin virusinfektioihin, bakteeriinfektioihin liittyy tinnitusta ja samalla myöskin kuulon alenemaa. Iso osa on myös sellaisia, missä ei oikeastaan tiedetä, mikä se syy on. Ja on ajateltu, että siellä on erilaisia verenkierrollisia ongelmia, kalkkeutumia verisuonissa ja sisäkorvan hienoissa kapillaareissa. Ja näissä saattaa jopa käydä niin, että tulee tämmöisiä niin sanottuja äkillisiä kuulon menetyksiä, joissa kuulo laskee voimakkaasti tai häviää toisesta korvasta kokonaan tai jopa molemmista, ja jäljelle jää vain pelkkä tinnitus. Semmoinen oma alue on meniren tauti. Puhutaan tämmöisestä 3H-taudista, eli huimaus, humina, huono kuulo, kohtauksista, joissa toiseen tai molempiin korviin tulee paineen tuntu, yleensä se on vain toispuolesta ja siellä alkaa kuulua kohinaa ja vähitellen sitten myöskin kuulo alentuu ja yleensä se alentuu bassopäässä, eli matalataajuuspäässä.
Nämä on yleensä alkuvaiheessa tämmöisiä ohimeneviä kohtauksia, jotka kestää muutaman tunnin ja menevät sitten itseksensä ohitse myös pahoinvointi ja oksentelut usein liittyy sen kohtauksen loppuvaiheeseen. Myöhemmin sitten saattaa käydä niin, että vähitellen kuulo alentuu pysyvästi sieltä matalalta taajuusalueelta ja erilaisista hoidoista huolimatta, niin kuulo jää pysyvästi alhaiseksi. Nämä onneksi on harvinaisempia kuin nämä hyvänlaatuiset menire-tilanteet. Siellä rakenteellisesti ja niin kuin lääketieteellisesti on pystytty niin kuin kuvantamaan joissain tilanteissa semmoista niin kuin paineen ja nesteen kertymistä sisäkorvan rakenteisiin näihin pieniin niin kuin kortin elimen simpukan kierteisiin, ja kohtauksen aikana siellä on tällainen painetila ja tätä tilaa hoidetaankin tämmöisellä nesteenpoistolääkkeillä, jotka sitten varsin hyvin helpottaa potilaan vointia ja vähentää näitä kohtauksia. Se, millä tavalla myöskin sitten meniren tautia on tärkeä hoitaa, on suolavapaa dieetti, mahdollisimman vähäsuolainen dieetti. Ja varsinkin voimakkaissa ja usein toistuvissa kohtauksissa tämä suolan käytön vähentäminen niin pitkälle kuin vaan mahdollista on todella tärkeää. Jos yleisesti ajattelee, että kuinka paljon sitä tinnitusta on, niin 50-vuotiailla ihmisillä alkaa jo tinnitusta olla joka neljännellä suurin piirtein. Ja sitten 60-70-vuotiailla alkaa olla jo joka toisella. Ja sitten kun ikä lisääntyy ja kuulo rappeutuu, niin samanaikaisesti sitten myöskin tinnituksen frekvenssit sitten lisääntyvät. Mitään oikein hyvää poppakonstia tinnituksen hoitoon ei ole, mutta aina pitää muistaa hoitaa nämä verenpaineasiat kuntoon taustalta ensi vaiheessa ja myöskin sitten niskahartiaseudun rentoutus on tärkeä. Myöskin tämmöisen rentoutuneen elämäntilanteen tai siihen pyrkiminen tämmöisessä tilassa niin on erittäin hyvä. Pahinta on se, että alkaa miettiä ja kuulostella sitä tinnitustaan koko aika, että kuuluuko se nyt varmasti siellä ja onko se siellä. Siihen kiinnittyy kyllä hyvin nopeasti ja se on todella todella hankalaa sitten sopeutua siihen. Kaikkein parhaiten pärjäävät tämmöisen pysyvän tinnituksen kanssa ne ihmiset, jotka antaa sen olla ja elää omaa elämäänsä.